Prolaisten kannattaa ottaa kiinni tästä koulutuksesta ja koulutusteemasta. Siellä on varmasti paljon asioita, mitkä avaa silmiä ja opettaa uusia toimintatapoja. Ja on tärkeää olla mukana tässä keskustelussa ja tässä yhteisessä työssä ilmastonmuutoksen torjumiseksi. Mutta työpaikkatasolla täytyy myöskin keskustella aina sen yrityksen toimivan johdon kanssa siitä teemasta ja saada heidät ymmärtämään, että tämä on yhteinen asia kaikille. Se ei ole ainoastaan yritysjohdon asia, vaan niitä asioita pitää toteuttaa yhdessä yrityksen henkilökunnan kanssa. Mun oma ilmastoteko viimeisen vuoden aikana on se, että mä olen alkanut kierrättämään muovia. Aikaisemmin ne meni jätteisiin, mutta nyt mä vien kaiken muovin kierrätysastiaan.